Mä oon kotoisin Virolahdelta pienestä kylästä, mutta Helsingin yössä tapasin nykyisen puolisoni. Ja vuoden seurustelun jälkeen, kun mun puoliso oli käynyt armeijan loppuun, niin muutin hänen perässä sitten Helsinkiin. Meillä oli alusta asti kova vauvakuume ja 3,5 vuoden seurustelun jälkeen minä vihdoin tulin raskaaksi. Ja silloin mun ystävä tuli kysyä multa, että oliko tämä raskaus ihan suunniteltu. Ja minä sanoin sille, että voi kuule, harvemmin meille naispareille niitä vahinkoja sattuu. Se on ihana huomata, että vaikka meidän perhe on ehkä jo toisten mielestä ihan luonnoton ja epänormaali, niin ainakin meidän lähipiirin mielestä on ihan normaalia, että meidän tyttärellä on 2 äitiä.